Moi, mun nimi on Veera Gergov ja mä olen integratiivinen psykoterapeutti ja psykoterapian erikoispsykologi. Ja lisäksi teen psykoterapiatutkimusta erityisesti nuoruusikäisten psykoterapioihin liittyvistä teemoista. Ja tällä luennolla ajattelin käydä läpi psykoterapian tieteellistä tutkimusta, eli miten sitä tehdään ja myös sitä, että mitä tällä hetkellä tiedetään psykoterapian vaikuttavuudesta. Ja ajattelen, että se on erityisen hyödyllistä psykoterapeuteille siinä mielessä, että tässä luennolla käyn läpi myös eri häiriöryhmiä aikuisten nuorten kohdalta, eli mikä on se näyttö, mitä meillä tällä hetkellä on siitä psykoterapian vaikuttavuuteen liittyvistä tekijöistä. Ja kun niistä tosiaan tämän luennon jälkeen tiedät, niin sitten voit niitä helpommin myös soveltaa siihen omaan työskentelyyn erilaisten potilasryhmien kanssa. Lisäksi tällä luennolla käyn läpi myös psykoterapian yleisiä yhteisiä tekijöitä ja niiden yhteyttä vaikuttavuuteen. Ja myös jonkun verran sitä, että minkälaisia haasteita ehkä psykoterapiatutkimuksessa on ja mitä sitten tulevaisuuden suuntaviivoja psykoterapiatutkimukseen on tulossa.